Aiheena on, miten tunnistan melanooman. Ja mä ajattelin ensin alkuun puhua jonkun verran noin yleisesti ihosyövistä, koska kun sanotaan sana ihosyöpä, niin ihmiset aina vähän on epätietoisia, mistä on kyse. Useimmat assosioi sen sanan melanoomaan, mutta toki paljon yleisempää on sitten näiden muiden, tai suurempi on näiden muiden ihon syöpien osuus, ja mä haluaisin asettaa vaan melanooman tässä yhteydessä sitten omaan paikkaansa. Tässä on sellainen meidän elämää tavallaan helpottava asia, että kaikki ihosyövät, joita on 3 valtatyyppiä, alkaa tästä aivan ihon pinnasta, eli ne aina näkyy. Ne näkyy ihan heti. Tämä ihon pinta on muutaman 10 millin paksunen, ja siihen syntyvät pahanlaatuiset kasvaimet on heti tässä niin kuin pinnan alla. Niiden näkemiseen tai visualisointiin ei tarvita minkäänlaisia kuvantamislaitteita muuta kuin oma silmä tai toisen silmä, jos ei siihen ihoalueeseen itse näe. Ja 3 tavallisinta ihosyöpää, jotka kattaa yli 90% kaikista ihon pahanlaatuisista kasvaimista, on yleisyysjärjestyksessä basalioma, eli tyvisolusyöpä, joka alkaa täältä tyvisoluista, joka nimestään huolimatta on aika lailla pinnassa sekin. Se on vaan tämän pintakerroksen tyvisolu. Ja toiseksi yleisin tällä hetkellä on okasolusyöpä, joka lähtee tästä muutaman kerroksen ylempää. Ja nämä molemmat kasvaimet lähtee näistä ihon sarveissoluista. Ne ei lähde näistä pigmenttisoluista, joista taas lähtee melanooma. Ja tästä nähdään, että näillä 2 tyypillä ei ole oikeastaan mitään tekemistä keskenään noin kudosopillisesti, muuta kuin että ne sijaitsevat ihon pintakerroksessa. Ne ei muutu toisikseen. Ne on ainoat, jotka saattaa liittyä läheisemmin toisiinsa, on okasolusyöpä ja tyvisolusyöpä, mutta tyvisolusyöpä ei muutu melanoomaksi eikä toisinpäin. Miksi melanoomasta puhutaan? Se on hyvin semmoinen potilaslähtöinen asia oikeastaan tietenkin, ja suurin syy siihen on se, että melanooma ei välttämättä anna minkäänlaisia oireita ennen kuin se jo on vaarallinen. Ja se aina näkyy. Eli sen löytyminen on mitä suurimmassa määrin sidoksissa siihen, että potilas itse sen huomaa. Ja sellainen oman ihonsa silmällä pito nyt on tässä mielessä ihan se kaikkein tärkein asia melanooman tunnistuksessa. Ja silloin, kun melanooma ajoissa löytyy, niin se on lähes aina kohtuullisen helposti hoidettavissa. Kyse on tietysti tässä tilanteessa siitä, että jos niitä ei varhaisessa vaiheessa hoideta, niin ne lähettävät muiden pahanlaatuisten kasvainten tapaan etäpesäkkeitä, eli se solukko leviää tästä alkuperäisestä syntypaikastaan muualle elimistöön. Ja siinä vaiheessa näiden solujen hallinta on hyvin vaikeaa. Ja lisäksi tietysti voidaan ennakkoon pyrkiä estämään tätä sairastumisriskiä ihan potilaan omilla toimenpiteillä. No vielä lisäsyy tähän melanoomasta puhumiseen ja muista ihosyövistä samoin näkyy tässä kuviossa. Tässä on syöpärekisterin tilastoja siitä lähtien, kun niitä on pidetty 50-luvulta. Ja nähdään tällainen trendi, joka vaan näyttää kiihtyvän. Tämä on syöpärekisterin tietoihin perustuva ennuste vuodelle 2020, jossa on näiden 3 suuren ihosyöpäryhmän ennustettu esiintyminen sinä vuosikymmenenä. Ja suunta on koko ajan ylöspäin. Missään päin maailmaa itse asiassa ei nähdä selkeää laskua. Nämähän on vaalean väestön riesana ympäri maailmaa nämä samat syövät. Tässä joukossa itse asiassa melanooma näyttäytyy aika pienenä piikkinä tuolla alla. Okasolusyöpä tuossa ja sitten valtaosan kaappaa basalioma eli tyvisolusyöpä. No nyt jos katsotaan vielä tätä tämmöistä yleistä asiaa, niin syöpärekisterin tuoreimman
saatavissa olevan tilaston mukaan, joka on vuodelta 2009, voidaan nähdä, että Suomessa oli 1165 ihomelanoomaa sinä vuonna. Ja sitten vastaavasti näitä muita kasvaimia, nämä määrät. Ihan puhtaasti rekisterin ylläpidosta johtuvista seikoista riippuen, niin näitä tyvisolusyöpiä ei kaikkia nähdä siellä virallisessa lukemassa, joka on siis noin 8000 ollut tuona vuonna. Ja tämmöinen kerroin Suomessa on suunnilleen 1,7, jolla päästään siihen, mikä niitä todellisuudessa on hoidettavana, joka on aika iso määrä. Kun katsotaan, että kaikkia muita syöpiä kuin näitä ihosyöpiä on vuodessa noin reilut parikymmentä tuhatta, niin tästä laskien ihosyöpiä alkaa olla jo 40% kaikista syövistä, joka on melkoinen määrä. Se, että tyvisolusyöpää yleisesti ottaen ei lasketa oikein tähän viralliseen tilastoon, on minulle jokseenkin mystinen asia, koska syöpärekisteri ilmoitetaan monia muitakin syöpiä, jotka ei lähetä etäpesäkkeitä, joka on sellainen tyvisolusyövän tyyppipiirre, mutta se kasvaa ihan niin kuin muutkin syövät, jos ei sitä hoideta ja on ongelma siinä mielessä, sen kasvu ei rajoitu. Eli ihosyöpä on yleinen ja sen havaitseminen on tärkeää varhaisvaiheessa nimenomaan, kun puhutaan melanoomasta. Ihosyövistä suurin osa johtuu ihan puhtaasti auringon ultraviolettisäteilyn vaikutuksesta meidän ihon pintasoluihin. Siihen ei ole oikein mitään vaihtoehtoisia selityksiä. Se on ainoa semmoinen suuri tekijä, josta nyt ollaan aika lailla yhtä mieltä. Ja kun katsotaan näitä kuvia, niin ehkä tältäkin pohjalta voi ajatella, miten ihosyöpä yleistyy. Aurinkokäyttäytyminen on nykyisin ihan erilaista kuin mitä se oli menneinä vuosikymmeninä ja vuosisatoina. Silloin ei paljon nähty uimarannoilla ihmisiä bikineissä. Pikemminkin vaalea iho oli tavoite, eikä tumma iho tai ruskettunut iho. Nykyisin melkein 100%, jos 7% nuorista aikuisista on sitä mieltä, että ruskettunut iho on hyvän näköinen ja tavoiteltava asia, joka nyt näkyy tietysti myös näissä tämän tyyppisissä kuvissa. Se, että onko sitten ylenpalttinen auringonotto hyväksi vai pahaksi, voi jokainen itse mielessään miettiä. No, auringon vaikutuksesta ihoon voi sitten vetää sellaisia johtopäätöksiä tästä ihosyöpäriskistä. Ja ne tärkeimmät asiat on moneen suomalaiseen sopivia juttuja, eli iho palaa helposti, ei niin kauhean hyvin rusketu, vaan palaa suoraan. Iholla on runsaasti pisamia, punatukkaset on Suomessa nyt kohtuullisen harvalukuisia kuitenkin, ne on ehkä yleisempiä tuolla monissa muissa maissa Euroopassa. Jos on runsas luominen, niin on altis saamaan tilastollisesti jonkun verran halttiimpi saamaan melanooman. Se riski pelkästään runsasluomisuudesta on aika pieni loppujen lopuksi, mutta toisaalta runsasluomisuus taas liittyy läheisesti siihen, miten aurinko on lapsuudessa päässyt ihoon paistamaan. Näitä niin sanottuja ääriluomia käsitellään tuossa vielä myöhemmin. Ne on sellaisia dysplastisia luomia tai atyyppisiä luomia noin ulkonäköisen perusteella, jotka on vähän poikkeavan näköisiä ulkonäöltään ja joita sitten joillakin ihmisillä esiintyy. Ihon palaminen on sellainen ja aikaisemmin sairastu melanooma selvä riskitekijä. No, näitä ihotyyppejä, jotka on alttiita ihosyövälle, on Suomessa eniten tätä vaaleaa, kuitenkin ruskettuvaa ihotyyppiä, yleensä ruskeatukkainen, kuitenkin vaaleahko ihminen. Hyvin vaaleita ja sitten tätä ykkösryhmän punatukkaista väkeä on aika vähän, samoin hyvin tummaihoista ja sinänsä ihosyöviltä paremmin suojassa olevaa väestöä. Mustalla väestön osalla ei juuri ihosyöpiä, varsinkaan basalioomia nähdä, josta näkyy myös tämä ihon pigmentin suojaava vaikutus.
Jos sitten katsotaan, miten ihossa tämä melanosyytti, eli melanooman lähtösolu asettuu, niin voidaan todeta, että se elelee tässä uloimman muutaman kymmenesosan millin syvyydessä tämän verisuonettoman marraskeden, eli tämmöisen meidän ihomme uusiutuvan sarveissolukerroksen seassa tai tyvessä. Täällä näiden, niin kuin siitä edellisestä kuvasta näkyneiden, tyvisolujen joukossa, mutta selvästi erillään verinahasta, joka on täällä alemmassa kerroksessa. Tämä on siis tämän uloimman kerroks tai ihon pintaleikkaus, jossa täällä on ulkopinta ja täällä sitten taas verenkierto ja rasvakudos. Ja sen oikea paikka on nimenomaan tässä niin sanotun tyvikalvon tai näitä kahta kerrosta erottavan kalvon tuntumassa. Silloin kun tapahtuu näiden solujen määrän lisääntyminen, joka on semmoinen yleensäkin kasvainten, olipa ne hyvänlaatuisia tai pahanlaatuisia, niiden perusilmiö, nämä pigmenttisolujen määrä lisääntyy, niin se näkyy monisatakertaisena tämän yleensä tasaisen verkoston paikallisena tihentymänä. Ja sitten kun me katsotaan ihoa pinnalta päin, niin nähdään tällainen tumma, ympäristöön pigmentoituneempi läiskä. Ja tämä on pigmenttisolun luomi, ja jos se syntyy jo sikiökehityksen aikana, niin puhutaan synnynnäistä luomista, joita on muutamalla prosentilla ihmisiä. Ja jos se taas syntyy sitten myöhemmin elämän aikana, puhutaan hankituista luomista, ja näitä me kaikki itsemme ja toistemme naamalla ja iholla näemme päivittäin. Näitä on useita ihmisillä, niitä on parikymmentä keskimäärin vaaleaihoisella ihmisellä suomalaisella. Jos niitä on yli 200, niin puhutaan selvästi runsasluomisuudesta. Ja nämä on käytännössä katsoen harmittomia luomia. Ne pysyy ne kerran muodostuttua ne hyvänlaatuisten kasvaimien tyypillisesti niille, pysyvät saman kokoisina, ne pysyy ihan saman näköisinä vuodesta toiseen. Ja kun katsotaan nuorten aikuisten selkää, niin siinä on tämmöisiä läiskiä. Nämä henkilöt on selvästi runsasluomisempia kuin nyt keskimäärin suomalaiset, mutta kuitenkin nämä luomet, vaikka ovatkin vähän kirjavia, niin on sellaisia rauhallisia muutoksia, joissa suurtakaan terveyshyötyä ei saa sillä, että niitä poistetaan. Niiden arvioinnissa auttaa loopin käyttö, tämmöisen tarkentavan ja suurentavan, yksinkertaisesti suurennuslasin käyttö, jossa on sitten ihon pinnan läpäisevä optiikka, eli semmoinen polarisoitu optiikka, jolla päästään näkemään sitä luomen rakennetta vähän tarkemmin. Eli tämä luomi kuvantuu siinä tähystimessä tällaisena vähän selvemmin rakennetta paljastavana muutoksena, ja näiden rakennepiirteiden perusteella voi sitten päätellä, minkälainen luomi on laadultaan, onko se nyt kiltti vai vähemmän kiltti tai peräti melanooma. Tämä kutsutaan dermatoskopiaksi tai dermoskopiaksi, tällaista tutkimusta. Ja runsasluomisuus sinänsä, niin kuin mä sanoin, on aika pieni riski melanooman kehitykselle asianomaiselle, mutta siihen liittyy tiettyjä piirteitä, sitten joihin me palaan kohta. Mutta jos runsasluomisella nähdään tällainen, puhutaan tämmöistä ruma-ankanpoikainen satuun perustuvasta ilmiöstä, eli löytyy tällainen luomi, joka selvästi niin kuin poikkeaa kaikista kavereistaan joko kooltaan tai jos ympärillä on muitakin kookkaita muutoksia, niin väritykseltään tai muodoltaan tai joltakin ominaisuudeltaan on selvästi niin kuin ihan oma yksilönsä siinä joukossa. Niin se on aina tärkeä juttu, se täytyy selvittää. Toki näistäkin rumista ankanpoikasista valtaosa sitten osoittautuu kilteiksi, mutta tämä on sellainen piirre, joka aina antaa aiheen ryhtyä johonkin toimenpiteeseen. Toinen asia, joka liittyy näihin luomiseurantoihin ja varsinkin runsasluomisten potilaiden seurantoihin, on se, että joku luomi muuttuu. Yleensä luomet on, niin kuin nyt
vaikkapa tätä kautta. Tässä on potilaan rintakehä kuvattuna vuonna 2002 ja 2004, siinä on pari vuotta väliä. Ihan siitä syystä, että hänellä on ollut useampia melanoomia ja hän kuuluu tällaiseen riskisukuun, joka niitä helposti saa. Niin nähdään, että valtaosa näistä luomista pysyy tämän pari vuotta, niin kuin ne nyt yleensä pysyy parikymmentäkin vuotta, ihan samannäköisinä. Mutta siellä joukossa on sitten joku, joka lähtee kasvamaan tai on kasvanut jo alun perinkin pienestä alusta vähitellen isommaksi ja isommaksi. Jossain vaiheessa se muodostaa tämmöisen ikään kuin ruman ankan poikasen. Jos on tämmöinen aikajakso näkyvissä, niin silloin tietysti voi tämän kasvun perusteella siihen kiinnittää huomiota. Mutta jos ei ole mitään muuta kuin hetken kuva asiasta, niin silloin tällainen kasvanut luomi yleensä tulee esille sieltä ympäröivistä luomista selvästi poikkeavana muutoksena. Ja tämä on se toinen tärkeä asia. Nämä kaksi asiaa on semmoisia, joilla seuloo esiin valtaosan melanoomista, kun näitä kahta asiaa pitää mielessä. Ja sitten on vielä tietysti tällainen ilmiö, jossa potilaalla on joku tällainen poikkeava luomi, mutta se on esimerkiksi synnynnäinen luomi, joka on ollut lapsuudesta saakka ihan justi, että sulle on samannäköinen vuosikymmenet. Jos ei sitä ole poistettu, mihin nyt tilastojen valossa ei ole itse asiassa yhtään mitään syytä, koska niihin niin harvoin tulee mitään muutoksia, niin jos siihen tulee muutos jossakin elämänvaiheessa, joka rupeaa siellä sen luomen sisällä kasvamaan tämmöisenä pienenä uutena saarekkeena, ja sitten kasvaa tietysti isommaksi ja isommaksi, vähitellen se peittää tuon vanhan luomen alleen, niin tällainen luomen sisäinen kasvu tai luomen muutos, olipa se väri tai muoto tai mikä tahansa vanhassa tutussa luomessa, se on aina tärkeä juttu. Ja näissä kolmessa, niin kuin tässä nähdään samanlainen, hän potilaalla on synnynnäinen kohtuullisen kookas luomi, ja siihen on muodostunut sitten tällainen pahanlaatuinen kasvu. Nämä on sellaisia melanooman tunnusmerkkejä, joita täytyy pitää silmällä silloin, kun on paljon luomia ja paljon katsottavaa ihossa. Se pätee tietysti yksittäisiinkin muutoksiin ihan yhtä lailla. Sen sijaan, jos tilastollisesti otetaan tämän kokoisia luomia ihollaan kantaneita ihmisiä 100 kappaletta ja toiset 100 muuten samanlaista joukkoa jo ilman tätä luomea, niin heidän välilleen ei vuosikymmenten saatossa muodostu juuri minkäänlaista eroa melanooman esiintyvyydessä. Eli sinänsä nämä luomet hyvin harvoin muuttuu miksikään, mutta koska niissä on pigmenttisoluja ja itse asiassa vähän enemmänkin pigmenttisoluja kuin ympäröivässä ihossa, niin niihin sit voi kehittyä myös melanoomia. Valtaosa melanoomista tulee ihan terveelle iholle eikä näihin vanhoihin luomiin, joka on tärkeä juttu. No sitten jos on runsasluominen ihminen, jolla nyt on todella satoja niitä nahassaan, niin sellainen erittäin tärkeä juttu on se, että sukulaisilla on pahanlaatuisia muutoksia ja runsasluomisuutta. Suku on pahin tässäkin asiassa, ja silloin tämmöinen runsasluomisuus suvussa ja sairastetut melanoomat jossakin lähisuvussa, ne on sellaisia riskitekijöitä, jotka nostaa tämän runsasluomisen potilaan mahdollisuuden kehittää itselleen jossain elämänsä vaiheessa melanooma niin melkoisen suureksi. Samaten jos häneltä poistetaan luomia jostakin syystä, ihan vaikka tällaisia vähän kokkaampia ja poikkeavan näköisiä luomia, ja ne osoittautuu näiksi ärjyluomiksi, josta tuolla oli äsken puhetta, niin niiden runsaampi esiintyminen nahassa on sellainen riskitekijä, jolla on tilastollista merkitystä. Nämä saattaa, siis tämä kombinaatio, joka tässä mainitaan, saattaa nostaa potilaan riskin saada, sen runsasluomisen potilaan riskin saada melanooma yli 1000-kertaiseksi siitä, mitä se on perusväestössä. Ja nämä poikkeavat luomet, eli tämmöiset ärjyluomet, on usein tällaisia vähän huiskaisemalla tehdyn näköisiä. Ne ei ole säännöllisiä symmetrisiä luomia, vaan ne on hyvin semmoisia kirjavia ja epäsymmetrisen muotoisia ja eri kokoisia ja varsinkin hyvin usein kookkaita luomia. No, niin kuin sanottu, niin suurin osa luomista ei kuitenkaan ikinä muutu tai ne ei kehitä itseensä melanoomaan. Se on sellainen
perusjuttuja. Niiden luomien umpimähkäisellä poistamisella ei kauhean paljon terveyshyötyä saada aikaan. Tietysti jos otetaan kaikki luomet pois, niin on sitä ihoa helpompi seurata, mutta ei se niin kuin potilaan terveyttä kauheasti edistä. Epäilyttävät luomet täytyy aina ottaa pois ja ihoaan pitää silmällä, mutta kaikkein tärkein asia on kuitenkin se, että jos jossakin jotain tapahtuu, niin se on se, johon pitää kiinnittää huomiota. Luomiahan syntyy tietenkin jossain vaiheessa, ne kasvaa ja siinä vaiheessa, kun niitä ilmestyy, niin niiden arviointi voi olla jossain mielessä vaikeaa. Tilastollisesti ne syntyy kuitenkin aina nuorelle väestölle, jolla melanooma taas on hyvin harvinainen. Jos yli 60-vuotiaalle syntyy uusi luomi, joka kasvaa vaikkapa yli 6-7 millin läpimittaiseksi, siinä on melkein aina jotain omituista. Ja tässä täytyy sit muistaa, että vanhemmille ihmisille syntyy nimenomaan tämmöisiä vanhuusluomia, seborreisia keratooseja lähes kaikille, ja niiden erottaminen näistä pigmenttiluomista on se tärkeä asia. Mutta jos katsotaan nyt tätä melanooman kehitystä varsinaisesti, miten se sitten syntyy ihoon, niin se lähtee näistä samoista pigmenttisoluista, eli melanosyyteistä, jotka siis asuu täällä tyvikalvossa, sarvesolukerroksen ja verinahan välissä. Ja jos puhutaan ihan tämmöistä esiasteesta, kaikkein varhaisimmasta muutoksesta, missä nyt melanooma jotenkin liittyy kuvioihin, niin se on nimeltään lentigo maligna, tämmöinen valo, tyypillisesti iäkkään ihmisen valoalueelle eli kasvoille tuleva hyvin hajanainen ja tämmöinen diffuusin näköinen kirjava pigmentaatio. Siinä on tummia alueita, vaaleita alueita, se on epämääräisen muotoinen, sen pigmentti sijaitsee epäsymmetrisesti sen luomen sisällä ja se on hyvin ohut. Se on aivan siinä ihon pintakerroksessa, niin kuin sanottu, niin esiintyy kaikki tämä in situ tai esiaste esiintyy siinä epidermiksen eli tämän orvaskeden ja marraskeden välimaastossa, itse asiassa siinä epidermiksessä eli marraskedessä. Ja ne on ulkonäöltään tällaisia läiskiä, joissa sitten tapahtuu vähitellen vuosien mittaan kasvua. Ne liittyy valoon mitä suurimmassa määrin. Ylenpalttinen auringon valo tai sitten eteläs asuminen tai mikä tahansa tämmöinen runsas ihon palaminen tuottaa niitä vuosien mittaan. Ja niiden suurin riski on se, että niihin 1-2 pullahtaa melanooma, varsinainen melanooma, joka tarkoittaa sitä, kun ajatellaan sitä äskeistä kuviota, että tämä solukko, joka tällä alueella elelee hyvin verisuonettomassa ja imusuonettomassa alueessa, niin yhtäkkiä kehittää itselleen ominaisuuden, jolla se pääsee kasvamaan sekä syvyyttä että paksuutta hyvin nopeasti. Ja tällainen muutos lentigo maligna esiasteessa voi tapahtua niin nopeasti, että se siinä ei paljon ehditä reagoida ennen kuin se on jo sit lähettänyt tämmöinen pallukka etäpesäkkeitä ja tilanne on hankalampi. Eli sen vuoksi nämä esiasteet myös pyritään hoitamaan varhaisvaiheessa. No tässäkin tilanteessa sitten, kun puhutaan näistä lenttiigoista, eli tämmöistä kehittyvistä ohuista pigmentaatioista, niin hyvänlaatuinen lenttiigo taas on sitten tällainen jotakuinkin symmetrinen ja tasavärinen ruskea läntti, joita on meistäkin suurimmalla osalla naamassaan. Ja näihin nyt ei suuremmin tarvitse reagoida, ne hyvänlaatuisten muutosten tapaan useimmiten kasvaa tiettyyn kokoon ja sitten pysyy siinä, eikä niistä ole sen enempää haittaa, ne ei ole mitään riskiluomia. Mutta jos tämä muuttuu kirjavaksi vähitellen ja kasvaa esimerkiksi haarovaksi, kuten noissa äskeisissä kuvissa, niin se on se tärkeä juttu. No sitten tämän lenttigo malignasta lähtevän melanooman lisäksi näitä melanoomia on ulkonäöltään pinnallisesti leviävä melanooma, joka on itse asiassa kaikkein tavallisin tyyppi. Siinä yli 60% melanoomista on tämän näköisiä, enemmän tai vähemmän, varsinkin alkuvaiheessaan. Ja ne on nyt niitä klassisia melanoomia, joista useimmiten näkee kuvia. Kirjavia, epäsymmetrisiä, vähän tämmöisiä, kenen tahansa mielestä, ainakin minun mielestä, kenen tahansa mielestä pitäisi olla omituisen näköisiä luomia.
tämmöisen kun saa nahkaansa, niin, niin kyllä sitä aina huomaa ja se, se niin kuin pistää silmään juuri tällaisena rumana ankan poikasena lähes aina. Ja niissä tilanteissa tietysti kyse on siitä, että miten hanakasti potilas lähtee liikkeelle sen luomensa kanssa. Ja näissä noudatetaan tämmöistä englanninkielistä ohjeistusta tästä, tai muistisääntöä A, B, C, D, E, jossa tämä asymmetria on yksi, eli se ei ole mitenkään säännöllisen muotoinen. Reuna on hyvin tämmöinen polveileva ja yleensä aika diffuus, että siinä ei ole sellaista välttämättä, niin kuin täälläkin näkyy, siinä on hyvin tarkkaa rajaa. Väri vaihtelee, halkasija on aika suuri ja ennen kaikkea se kasvaa. Se evolution on sellainen sitä kuvaava termi. Ja tässä tuota oikeanpuoleisessa kuvassa, tässä on kaksi eri potilasta, josta toisella, vaikka nyt sattuu olemaan ihan samalla kohdalla, tämä, toisella tuli joku tapahtuma tähän väliin, kun hän oli jo kerran tulossa tämän ilmiselvän melanoomansa poistoon ja kului puoli vuotta ja hän tuli uudelleen, jossa nähdään nyt sitten, mitä puolen vuoden aikana melanoomassa tapahtuu silloin, kun kyseessä on tämmöinen kohtuullisen rauhallinen melanooma, joka ei räjähdä esille ihossa. Tämä on se kasvuvauhti, millä melanoomat yleensä kasvaa. Ne ei, mitään ei tapahdu niin kuin viikoissa eikä oikein muutamassa kuukaudessakaan. Tässä on siis kulunut puoli vuotta näiden kuvien välillä ja nähdään, että tähän on tullut tällainen pieni kyhmymäinen alue, joka on aina huono merkki, siinä kasvaa paksuutta. Ja sitten tämä pigmentti on selvästi niin kuin elävää, tässä se vaihtelee, se on vähän erinäköistä eri alueilla. Tällainen valokuvaseuranta ei tietenkään ole useimmiten mahdollista eikä millään lailla perusteltua, mutta tämä näkyy ihan vaikka sitä katsos vaan ei minään aikajanana, vaan yhdellä kerralla, niin se näkyy just tällaisena muutoksen kasvuna esille ja se pistää tästä potilaan ihosta aivan selvästi esille. Tämä on ehkä 3-4-5 vuotta tässä kasvanut ja jos tällainen läiskä ilmestyy ihoon, joka selvästi on täällä ihon sisällä, niin se on sellainen asia, jonka täytyy saada vauhtia asioihin ja poistoajatuksiin. Sitä ei pidä jäädä seuraamaan ja miettimään, että mikähän tämä on ja kuinkahan hankala tauti tästä nyt voisi tulla. Se on tässä vaiheessa jo vaarallinen tauti, eikä varmasti kutise, eikä vuoda verta, eikä punota. Samoin tässä nähdään tällainen pinnallisesti leviävä melanooma. Ihan varmasti rintakehällä näkyy ja on näkynyt jo toista vuotta epäilemättä poikkeavana rakenteena ja tällaisiin tulee aina reagoida. Erotukseksi näistä rasvaluomista tai ikäluomista tai seborreista keratoisesta, siis samaa asiaa tarkoittaa kaikki sanat, niin näissä nähdään, miten se pigmentti kasvaa tai leviää nimenomaan tuolla ihon sisällä. Siellä, missä ne pigmenttisolutkin asuvat, ne asuu tämän uloimman kerroksen alla ja ne leviää myös siellä. Ne ei muodosta sellaista niin kuin päälle liimatun kasvaimen näköistä muutosta, kun nämä ikäluomet tyypillisesti tekee. Ja niistä erottaminen on periaatteessa aika yksinkertaista, jos muutosta vaan pääsee katsomaan läheltä. Samoin tässä tämmöinen poikkeava pigmenttitäplä, joka varmasti tuosta on näkynyt ja pitkään, ohut pinnallinen, pinnallisesti leviävä melanooma, niin ikään tässä ihan heti kun vaan potilas riisuu vaatteensa, niin tästä varmuudella näkee, että siinä nyt ei ole mitään hyvää muutosta. Tässä vähän kookkaammaksi kasvanut ja sitten kun muutos kasvaa kunnolla, niin siihen rupeaa tulemaan näitä kyhmymäisiä, paksumpia alueita, jotka merkitsee aina sitä riskiä, että kasvain pääsee verisuonitukseen ja leviämään tai imusuonitukseen ja siirtää sitten solujaan muualle elimistöön. Niin kuin tämäkin on jo tehnyt, se on lähettänyt kainalon etäpesäkkeen. No, näiden kahden ryhmän, eli tämän lenttiigomalingasta lähtevän melanooman ja
pinnallisesti leviävän melanooman lisäksi on kolmas ryhmä, nodulaarinen eli kyhmymäinen melanooma. Nämä on jaoteltu sen takia eri ryhmiin, koska ne on hyvin, hyvin erinäköisiä, joka tietysti vaikeuttaa jossain määrin tätä melanooman tunnistusta. Kyhmymäinen melanooma on tällainen hyvinkin vaatimattoman näköinen alkuvaiheissaan, mutta näistä kaikista itse asiassa vaarallisin, koska se kasvaa joskus erittäin nopeasti ja se kasvaa suoraan alaspäin. Se ei leviä tässä ihon pinnassa, jossa se on kaukana, yleensä ainakin kauempana verisuonituksesta ja imusuonituksesta, vaan se pyrkii suoraan sinne ihon sisään ja pääsee sen vuoksi leviämään usein aika pienikokoisenakin muutoksena. Tässä taas nähdään sitten hyvänlaatuisia muutoksia. Tämä on siniluomi. Jos tällainen nahkassa on, niin mikäli se on jo ehtinyt olla siinä esimerkiksi 10 vuotta, niin sille on ihan turha tehdä mitään. Jos se on ollut siinä puoli vuotta, niin se täytyy välittömästi saada pois. Sen riski muuttua melanomaksi ei ole millään lailla lisääntynyt. Se on ihan niin kuin tavallinen luomikin, mutta se näyttää niin häijyltä, että sitä on vaikea noin ulkoapäin katsoen erottaa tästä nodulaarisesta tai kyhmymäisestä melanoomasta, ja sen vuoksi se aina täytyy tunnistaa kudosnäytteenä tai mikroskooppitutkimuksella. Siniluomet on varsin yleisiä ja ne muodostaa yhden sellaisen tärkeän riskin näissä tai hankaluuden näissä melanoomatunnistuksissa. Kyhmymäinen melanooma sääressä, jossa on sitten osin lähtenyt tämmöistä pinnallistakin kasvua. Kaksi kyhmymäistä melanoomaa, tämä on jo semmoinen myöhäisvaiheen merkki, jossa se rupeaa vuotaan verta, pinta menee rikki. Ja sitten on vielä neljäs ryhmä näitä melanoomia näiden kolmen edellisen lisäksi, joka on akraalinen, eli tämmöinen äärialueiden pään, käsien, jalkojen melanooma, joka sekin on taas ihan erinäköinen monesti. Ja etenkin päässä se saattaa kasvaa tämmöisenä hyvin epätarkkarajaisena ja moniosaisena läiskänä, jossa on tämmöinen pehmeä muutos, joskus ihan tämmöisenä ikään kuin syylämäisenä kasvustona pintaan nouseva muutos. Samaten nämä ääriosien, jalkapohjien, kämmenten melanoomat voi näyttää vähän erilaisilta kuin mihin muualla syntyvä melanooma sitten näyttää. Kynnen alle syntyvä melanooma kuuluu myös näihin akraalisiin melanoomiin, ja se on varsinkin, jos se on pigmentoitumaton niin kuin tässä, niin se on semmoinen diagnostinen kompastuskivi. Sen tunnistaminen on todella hankalaa. Ja senpä vuoksi näitä usein hoidetaan varsin pitkään kynsivallin tulehduksena tai jonakin sienikyntänä. Mutta jos ei muutos reagoi millekään tavanomaiselle hoidolle, niin kyllä sen tarkentaminen, sen diagnoosin tarkentaminen on aina oleellinen juttu. Joskus melanoomat on hyvin sellaisia vaikeita tunnistaa kenelle tahansa. Valtaosa melanoomista on ihan helppoja juttuja. Ne niin kuin näyttää melanoomilta. 90% melanoomista on just sen näköisiä, mitä ne itse asiassa onkin. Mutta sitten on pieni osa melanoomia, jotka näyttää ihan joltakin muulta. Ja ne on sellaisia, jotka pääsee sitten helposti kasvamaan niin isoiksi, että ne ehtii levitä muualle elimistöön, joka on se asia, mitä tässä koko tunnistuksessa aina halutaan välttää. Ja syitä on tietysti monia. Syynä voi olla se, ettei sinne asianomainen millään näe. Se on sellaisessa paikassa se muutos, tai se melanooma ei ole pigmentoitunut, jolloin se näyttää miltä tahansa punaiselta läntiltä tai pieneltä näppylältä alkuvaiheissaan. Tai se muistuttaa sitten jotakin, niin kuin tämä kynsijuttu, jotakin semmoista hyvin yleistä sairautta, ja sitä ruvetaan hoitamaan niin kuin sillä ajatuksella. Tai sitten se vaan yksinkertaisesti ei tule esille, potilas on niin täynnä vaikkapa näitä sevoroosia, keratooseja,
voi saattaa olla potilaalla satoja tai jopa varmasti tuhansia. Nämä pigmentittömät muutokset on pahoja, ne on harvoin diagnosoitu siinä vaiheessa, kun niistä otetaan näyte. Tai sitten se näyttää esimerkiksi tämmöiseltä kantapään painehaavalta, tässä, niin kuin tässä on diabetikon kantapää, johon on syntynyt painehaava, jota sitten hoidetaan kuukausikaupalla kiinni. Tässä on vertailun vuoksi melanooma, jossa on hyvin vähän pigmenttiä, se ei paljon kummemmalta näytä kuin tuo krooninen haava ja käyttäytyy varsinkin alkuvaiheessa ihan samalla lailla. Koepalan otto on se ainoa keino, jolla pääsee varmuuteen näistä. Tässä on leipuri, joka on puoli vuotta ollut sairaslomalla tämän kynsivallin tulehduksena hoidetun muutoksensa vuoksi. Hänelle on jopa tehty tällainen kynnen reunan poisto tässä. Melanoma-diagnoosiin päästään vasta sitten, kun otetaan tästä koepalasta. Tässä on pientä pigmenttimuutosta kyllä, josta voisi ounastella, ettei tämä nyt ihan mikään sienitulehdus ole. Paha tilanne, joka sitten etenee pikkuhiljaa sellaisiksi kynsimelanomaksi, joka tuolla edellisessä kuvassakin näkyy. Samoin tässä kynnen alle tulleita melanoomia, jotka näkyy tyypillisesti tämmöisenä viirumaisena kasvuna tai pigmentin leviämisenä kynnessä. Se pigmentti leviää kynnen kasvun mukana, toisin kuin näissä vaikkapa tennispelaajan tai ahkeran lenkkeilijän kynnen alusmustelmissa, joita hyvin usein sitten mietitään melanoomina. Nämä syntyy yhdessä yössä tai yhdessä päivässä. Ne ei kasva pienestä alusta niin kuin melanooma, joka jo sinänsä on aika tunnusmerkillinen asia, että jos tämmöinen läiskä nyt yhtäkkiä ilmestyy kynteen, niin ei se ole mikään kasvain, vaan se on nimenomaan joku reaktiivinen muutos. Toisekseen tässä ei ole myöskään tätä kynnen tai pigmentin leviämistä kynnen kasvun mukana, joka tapahtuisi ilman muuta, jos tämä olisi ollut pitempään paikallaan. Eli näiden erottaminen sinänsä on aika yksinkertaista, mutta tumma läiskä kynnen alla on aina semmoinen hälytysmerkki monelle. No tässä on sitten vähän näitä muita. Siinä on taas tuo siniluomi. Tässä on pieni verisuonisykerö ihan pinnassa, johon on tullut verihyytymä, joka näyttää ihan mustalta. Ja sitten tässä on tämmöinen tummasävyinen ikäluomi, eli seboroinen keratoosi. Nämä on kaikki varsinkin metrin päästä katsottuna ihan tismalleen samannäköisiä. Ja jos ei näissä pääse varmuuteen ja muuten, niin sitten niitä lähdetään näyttämään ja otetaan siitä näyte patologille, joka tutkii sen sitten mikroskooppitutkimuksena sen solutyypin, joka muodostaa tämän kasvaimen, ja vasta sillä päästään sitten varmuuteen, mistä on kyse. Tässä on samoin tämmöinen kuvapari. Näitä kuvaparejahan voi tehdä vaikka kuinka paljon, koska tämmöisiä muita tauteja imitoivia melanoomia kuitenkin tulee vastaan semmoisissa paikoissa, joihin melanoomat keräytyvät, niin kuin ihotautiklinikoilla, niin täällä nähdään melanooma ja sitten ihan vastaava muutos tässä otsalla, joka on seboroinen keratoosi. Ja seboroinen keratoosi on tämmöinen, joita varmasti meistä kaikki on nähnyt ja voi sanoa, että varmaan kaikilla meistä näitä on nahassaan vaihtelevia määriä, vaihtelevan kokoisia. Ne on ihon sarveiskerroksen paksuuntumia, ne ei ole mitään pigmenttisolukasvoimia, vaikka ovatkin ruskeita. Ne ei koskaan muutu pahanlaatuisiksi, ne on aina kilttejä. Niistä voi olla korkeintaan haittaa, kun ne kutisee ja halkeilee ja joskus vuotaa vähän verta, jos ne jää kiinni reunastaan jonnekin, mutta ne on periaatteessa haitattomia. Niiden suurin haitta, hankaluus on siinä, että niiden joukkoon voi sitten maskeerautua näitä merkittävämpiäkin juttuja. Ja niin kuin tällä potilaalla, jolla on paljon seboroisia keratooseja, niin hänellä on tässä selvästi poikkeava muutos, jossa on täällä ihon sisällä kasvaa tämmöinen, selvästi ihon sisällä eikä tässä pinnalla, tämmöinen pigmenttitäplä, joka sitten osoittautuu melanoomaksi. Mutta tämmöisen näkeminen on työlästä ja senpä vuoksi näitä sitten on joskus vaikea ajoissa diagnosoida tietenkin, kun ne kasvaa omia aikojaan jonnekin eikä kukaan huomaa niitä. Ihosyövät näkyy aina, niin kuin sanottu, jos niitä vaan katsoo. Se ei ole mikään ongelma, ei tarvita mitään muuta.
Ja tämä diagnoosi, niin kuin tässä nyt on käynyt ilmi, niin johtuu, sen vaikeudet johtuu enemmänkin tällaisista virhearvioineista tai usein kyllä potilaan haluttomuudesta lähteä niitä muutoksia näyttämään, koska niistä ei suurempaa vaivaa ole. Raavas suomalainen mies ei paljon piittaa semmoisesta kynnen kokoisesta pigmenttitäplästä jossakin selän iholla. Ja jos ei niin kuin itse tiedä varmuudella, jos ei siinä ympärillä ole samannäköisiä muutoksia, tusina ihan tismalleen samaa juttua, tai jos se muutos koko ajan kasvaa ja rupeaa näyttämään ihan erilaiselta, niin aina siitä pitäisi ottaa näyte tai ainakin käydä näyttämässä sitä paikassa, jossa se tunnistetaan. Ei niin, että sitten lääkärikin sanoo, että katsotaan nyt vähän aikaa ja mietitään, mikä se voisi olla. Jos ei siitä pääse varmuuteen, niin se täytyisi aina tarkentaa ihan siitä syystä, että näitä pahalaatuisia kasvaimia on kaiken näköisiä. Koepalan otto sinänsä ei sitä tilannetta huononna. Melanooman kohdalla siitä voi hyvin ottaa koepalan. Se ei välttämättä ole edustava siinä mielessä, että se melanooman luokitus ei välttämättä ole sen koepalan perusteella sitten lopullinen, ja luokitukseen taas perustuu hoito kokonaan. Mutta sillä kuitenkin lähes aina päästään diagnoosiin, ja silloin sitten tiedetään, miten edetään. Jos kasvaimen paksuus on alle millin, mä kohta näytän, miten se paksuus mitataan, niin sitten riittää melanooman kohdalla pelkästään se, että se poistetaan vähän laajemmin. Ja tarkistetaan tietysti muu iho, koska melanoomapotilaalle keskimäärin tulee vähän useammin muita melanoomia tai uusia melanoomia, joilla ei ole tämän alkuperäisen kanssa mitään, ne ei ole etäpesäkkeitä, vaan ne on ihan omia yksilöitään. Ja sitten järjestetään seuranta, mutta mitään muita hoitoja näille potilaille ei tarvita. Ei mitään sädehoitoja eikä solusalpaajia eikä muutakaan. Jos se on yli millin, niin sitten tehdään samalla lailla laajempi poisto, vähän isommalla reunuksella ehkä. Ja tehdään tämmöinen vartijasolmuketutkimus, joka tarkoittaa sitä, että suljetaan pois tai osoitetaan se mahdollisuus, että kasvain on levinnyt lähimpiin imusolmukkeisiin. Se tehdään käyttämällä semmoista radioaktiivista merkkiainetta, jonka avulla etsitään nämä niin sanotut vartijaimusolmukkeet, ja ne poistetaan ja tutkitaan hyvin huolellisesti. Katsotaan, että siellä ei ole näitä kasvainsoluja. Ja se määrittää myös tätä jatkohoitoa sitten hyvin, hyvin tärkeänä tekijänä. Kasvaimen paksuus mitataan millimetreinä mikroskoopissa tämmöisenä poikkileikkeenä, niin kuin nämä näytteet aina tutkitaan. Leikataan niin kuin viipaleita leivästä ja sitten niitä katsotaan, miten se kasvain siihen asettuu, ja yksinkertaisesti vaan mitataan tämän kasvaimen paksuus millimetreinä, ja jos tämä on alle millin, niin sitten tehdään vaan leikkaus, ja jos se on yli millin, niin sitten yleensä tutkitaan se vartijasolmukeasia, josta oli puhe. Siihen vaikuttaa toki sitten muutkin tekijät ja tämmöisinä pienempinä asioina, jotka sitten vaatii myös sen, että se on katsottavana tämä varsinainen melanooma kasvain. Eli mitään lopullisia hoitopäätöksiä ei tehdä ennen kuin se kasvain on poistettu, ja senpä vuoksi melanooman hoito on aina semmoinen kaksiosainen tapahtuma. Ensin otetaan se muutos tutkittavaksi ja sitten vasta päätetään, mitä tehdään. Tärkein juttu on saada se mahdollisimman pian pois ihosta, jolloin sen riski lähettää etäpesäkkeitä käytännössä katoaa. Ne etäpesäkkeet lähtee ennen kuin se poistetaan ihosta. Syy tähän varhaiseen poistamiseen on nimenomaan siinä, että jos näitä kaukometastaaseja, muiden elimien meneviä kaukometastaaseja on jo ehtinyt lähteä, niin ennuste on kohtalaisen huono. Ja jos taas poistetaan ihan tällainen pintaan rajoittuva juuri ja juuri melanoomaksi tulkittavissa oleva muutos, niin se paranee lähes aina. Eli tärkeä juttu on saada se mahdollisimman pian kiinni ja ennen kaikkea epäillä sitä muutosta.
No, tämä miten vältyn ihosyövältä on kovin optimistinen otsake, mutta koska se ei ole missään päin maailmaa toistaiseksi onnistunut huolimatta hyvistä ohjeistuksista. Australiassa on tämmöinen kampanja ollut jo vuosikymmeniä, eikä sielläkään näy juuri merkittävää muutosta. Ehkä nuoressa ikäluokassa ilmoitetaan olevan hieman vähemmän melanoomia kuin aikaisemmin, mutta aika vaatimattomia on tulokset ihan yksinkertaisesti juuri siitä syystä, että ihmiset tykkää olla auringossa, mikäli se on ainoa syy, niin kuin nyt toistaiseksi ollaan sitä pidetty ainoana tärkeänä syynä. Tällaisia kampanjoita järjestetään todella eri puolilla. Niitä on Suomessakin ollut. Tässä nyt ei ole sitä Ota maltilla, Suomen syöpäjärjestöjen kampanjaa muutaman vuoden takaa, jossa tätä auringon kuvaa ja Ota maltilla tekstiä näkyy joka paikassa. Esimerkiksi ollut lasin alusoissa oli tämmöisiä tekstejä muistuttamassa auringon kohtuudesta. Taikka Australiassa on tämä slip, slap, slop terminologia, jossa käytetään paitaa ja hattua ja aurinkovoidetta ja suojaudutaan auringolta. Ja näitä on paljon muitakin ja nämä esitteet, joissa ultraviolettivalon vaaroista varoitetaan, on kaikki USA:sta. Jos katsotaan ulkotyöläisiä, jotka on usein paljon viisaampia kuin kaupunkilaiset, niin lähes joka paikassa, niin kuin Suomessakin vielä 40-50-luvulla, niin aina oli vaatteet päällä ja hattu päässä, niin kuin tälläkin riisinviljelijällä. Harvoin paljasta nahkaa ulkotyössä olevilla näkee silloin, kun katsotaan muualle kuin ehkä tähän maahan. Kiitoksia.